Hei ystävät! Tänään minä, ukrainalainen historioitsija, kerron teille venäläisten erityispiirteistä, miksi he erottuvat muusta ihmiskunnasta, miksi he haluavat erottautua muusta ihmiskunnasta. Ja tässä on hyvin vanhoja ja hyvin arvovaltaisia lähteitä, jotka selittävät näitä asioita. Erityisesti historian isä Herodotos, muinainen kreikkalainen historioitsija, kirjoitti, että nykyisen Keski-Venäjän alueella, eli Skitian koillispuolella, erämaan takana, eli jonkin metsän takana, ilmeisesti Tseelsien alueella asui androfagien, eli kannibaalien, heimo. Ja mitkä olivat näiden kannibaalien erityispiirteet? Näiden piirteiden, näiden kannibaalien tutkiminen Herodotoksen lähteistä, samoin kuin muiden historioitsijoiden, hyvin vanhojen, lähteistä, ne tekevät selväksi, että historia, se osoittautuu historian kannalta, 1000 vuotta on vähäpätöinen asia. Ja tässä on, mitä hän kirjoitti näistä androfageista. Skyyttalaisten maanviljelijöiden yläpuolella on kaukana autiomaa, eli korkeammalla, pohjoisessa. Aavikon tuolla puolen asuvat androfagit, erikoinen, mutta ei lainkaan skyyttalainen heimo. Myös pohjoiseen ulottuu varsinainen autiomaa, eikä siellä tietääkseni enää ole ihmisiä. Skitian pohjoisosat, jotka kulkevat Istrin varrella, rajautuvat ensin akathiireihin, sitten akathiireihin ovat daakit, sitten neurit, neurit ovat valtit, sitten androfagit, eli koilliseen, ja lopuksi melankleenit. Melanchthonit ovat eräitä kansoja, jotka todennäköisimmin voidaan samaistaa indo-iranilaiseen ryhmään. Kaikista heimoista androfageilla on hurjimmat tavat. Heillä ei ole totuutta eikä lakia. Androfagit ovat nomadeja. He käyttävät samanlaisia vaatteita kuin skyytit, mutta heidän kielensä on erikoinen. He ovat maan ainoa kannibaaliheimo. Mitä me siis näemme? Androfagit. Heillä on kaikkein raaimmat tavat. No, se näyttää vähän nyky-Venäjältä. Todennäköisesti samankaltainen sen perusteella, että Venäjällä rikollisuus, rikostilastot, ovat noin 30-40 kertaa huonommat kuin Länsi-Euroopassa. Eli androfageilla on hurjimmat tavat. Heillä ei ole totuutta, ei lakia. No, kuten Herodotos kirjoitti. Tarkoitan, no, totuus, on selvää, että totuutta ei ole, koska venäläiset ajattelevat, että on hyvä varastaa. Ainakin 90% heistä tekee niin. Tappaminen on hyvä asia. Ja kaikki Mooseksen käskyt eivät koske heitä. On olemassa erityinen venäläinen totuus, joka on täysin erilainen kuin muiden ihmisten totuus. Toisin sanoen heillä ei ole, kuten Herodotos kirjoitti, totuutta eikä lakia. No, mitä tulee lakiin, laittomuus on tyypillinen venäläinen sana. Ja mitä se tarkoittaa? Se on täysin selvää. Se tarkoittaa, että Venäjällä ei todellisuudessa ole lakia. Ensimmäistä kertaa venäläiset kansanedustajat Venäjän federaation neuvoston eli Duuman salissa lukivat perustuslakia. Siellä oli tällaisia lähteitä. Androfagit ovat nomadeja. No, kerroin jo venäläisen juopottelun syyn. Eli alkoholismi, korkea alkoholisoituminen. Koska kylmän ilmaston nomadit eivät tuottaneet entsyymiä hyvin pitkään aikaan. Entsyymiä, joka hajottaa alkoholia ajoissa. Ja näin ollen tämä todistaa, että niiden venäläisten esi-isät, joilla on tämä alkoholistigeeni tai aasialainen geeni, jostain 70% heistä oli lähes varmasti nomadeja. Ja olivat pohjoisilla alueilla, eivät eteläisillä alueilla, missä kaikki nämä käymistuotteet kulutettiin, vaan pohjoisilla alueilla, missä ei ollut mitään sellaista. Siksi itse asiassa venäläiset, kun he juovat itsensä humalaan, haluavat lisätä lisää, no, ja tapella jonkun kanssa, koska he tuntevat olonsa huonoksi. Vaatteet, Herodotusta lainatakseni, he, androfagit, käyttävät samanlaisia vaatteita kuin skyytit. Eli he näyttävät ihmisiltä, kuten muutkin ihmiset. Mutta voin sanoa samaa venäläisistä, hekin näyttävät ihmisiltä. Mutta heidän kielensä on erityinen. No, mitä tulee kieleen, niin se varmaan tarkoittaa sitä, että skyytit ovat indoeurooppalaisia kieliä, koko skyyttien ryhmä.
ja androfageilla vastaavasti, oli muita kuin indoeurooppalaisia kieliä. No, tuolla alueella, Zaletsian alueella, oli erilaisia suomalaisugrilaisia heimoja, se on ymmärrettävää. Olen jo sanonut, että Moskova on myrialainen maa, myrialainen ruhtinaskunta. Sitten käy ilmi, että kannibalismia harjoittivat näiden androfagien lisäksi myös muut kansat, jotka asuivat androfagien itäpuolella. Näin Herodotos kirjoittaa, että arkipealaisten luona vierailleet skyytit vaihtoivat tavaroita käyttäen 7 tulkkia 7 kielellä. Emme kuitenkaan tiedä mitään muuta kuin sen, mitä nämä ihmiset kertovat meille pohjoisessa sijaitsevan Sindian yläpuolella olevasta alueesta. Kerrotaan, että sindialaisilla on tapana, että kun jonkun isä kuolee, kaikki hänen sukulaisensa tuovat karitsan, sitten he valmistavat uhrin, hienontavat lihan ja lisäävät siihen isäntänsä kuolleen isän lihaa, sitten he sekoittavat kaiken ja tekevät juhlan. Mutta he nyppivät hiuksen kuolleen miehen päästä, puhdistavat sen hyvin, kullitsevat sen ja pitävät sitä kotona kuin jalokiveä ja uhraavat sille joka vuosi suuria uhreja. Poika tekee näin isälleen, kuten Ellen tekee, kun hän viettää kuolleiden vanhempiensa juhlaa. Koko tässä maassa, jota olen kuvaillut, on talvi niin ankara, että sietämätön pakkanen kestää 8 kuukautta, niin että kun vettä vuodatetaan, se ei tee maasta suota, mutta kun tuulta sytytetään, voi tulla mutaa. Herodotos ihmettelee kaikkea muutakin. Ja tässä on toinen historioitsija, joka myös selittää paljon Venäjän luonteesta. Ammianus Marcellinus, roomalainen historioitsija 4. vuosisadalla J.K.R., hänen luomansa historian, itse asiassa hyvin kuuluisa historioitsija, kuten Herodotos. Ja tässä on se, mitä hän kirjoittaa näiden örkkien sijainnista nyky-Venäjän alueella, jossa he asuivat. Sarmaation maa ulottuu Tonavasta Doniin, eli Tonavasta Doniin, sarmatialaisten maa, on nykyisen Ukrainan aluetta. Tonavalta Donille, kuten ukrainalaisessa virressämme sanotaan, joka on raja, eli Don, joka on Euroopan ja Aasian välinen raja. Donin toisella puolella asuvat alanit, eli siellä asui myös toinen sarmatialaisten ryhmä. He asuttivat Skitian laajoja erämaita, joiden nimet tulevat vuorista, ja kuten persialaiset, jotka voitoillaan valloittivat ympäröivät kansat ja antoivat niille nimensä. Kauempana idässä asuvat melankleenit ja sitten kannibaalit, taas androfagit. Nämä kannibaalit elävät vaeltavaa elämää niin, että kaikki naapurit hajaantuivat heistä, koska eivät halunneet elää heidän lähellään. Niinpä koko maa pohjoisessa ja idässä, aina Kiinaan asti, on autioitunut. Eli nämä örkkejä taas johtavat vaeltavaa elämäntapaa, kaikki naapurit hajaantuivat heistä, se muistuttaa minua nykypäivän Venäjää, kaikki juoksevat karkuun siitä, koska eivät halua asua lähellä. Ja niinpä koko maa kannibaleista pohjoiseen ja itään aina Kiinaan asti on tyhjä. Tämä, oletan, on kaikki nykypäivän Venäjästä. Mitä meillä siis on? Nämä kannibaalit näyttävät ihmisiltä, eli pukeutuvat kuin ihmiset, puhuvat tosin eri kieltä. Ja vastaavasti heillä on hurjat tavat, nomadielämä, jonka ansiosta he voivat mennä esimerkiksi Krimille ja sitten huutaa, että heidän on lähdettävä sieltä. Ja itse asiassa heidän nomadinen liikkumisensa alueiden läpi sekä nämä hurjat tavat ilman lakia ja ilman totuutta. Heillä ei ole totuutta eikä lakia. Me Ukrainassa tiedämme hyvin, ettei Venäjällä ole totuutta eikä lakia. Mutta joku sanoo, että tämä on hyvin kauan sitten, että tämä on muinaisuutta, että tämä on androfagien kannibalistinen muinaisuus Venäjällä. Sanoisin, että se ei ole niin kauan sitten, koska kivikaudesta on 6000 vuotta nykyisestä Ukrainasta ja Venäjältä vain 1500 vuotta. Se on 4 kertaa kauempana. Sillä on silti merkitystä, sillä on paljon merkitystä. Lisäksi voisimme näyttää kartan, liitän sen tähän videoon yhden ensimmäisen kommentin kanssa, kartan kannibalistisista alueista, jonka piirsivät tiedemiehet, akateemiset saksalaiset tiedemiehet 1890-luvulla.
Ja tässä ne olivat 1890-luvulla, osa Venäjän alueesta, mutta niin siellä lähempänä Uralia, oli maalattu kannibalisoituneeksi. Tämä on 1893, kuten ymmärrätte, ei kovin kauan sitten. Silloin muuten Saksalla ja Venäjällä oli normaalit suhteet, eli tämä ei ollut propagandaa ennen ensimmäistä maailmansotaa. Ja sitten, jolle tämä ei riitä, voisi kertoa, millaiset tavat vallitsevat nyky-Venäjällä, kuinka monenlaisia rikoksia on olemassa, joille ei ole mitään selitystä, ja niin edelleen. Mutta voimme kääntyä myös todisteiden puoleen, venäläiseen kirjallisuuteen. On olemassa Nikolai Leskov, suuri venäläinen kirjailija, joka kirjoitti vuodesta 1840 Venäjän tapahtumista sellaisena kuin hän näki ne lapsuudessaan. Ja mitä hän kirjoitti? Hän kirjoitti, että vuonna 1840 Orelin maakunnassa ihmiset valmistivat kynttilöitä ihmisrasvasta. Eli se oli sellaista, kuvitelkaa. Ja mitä he halusivat? Ne moskovalaiset halusivat aiheuttaa sadetta Orjolin maakunnassa. Ja näin hän kirjoittaa. Eräs muukalainen tuli jostain ja yöpyi pikkumiehen talossa. Hän kuunteli, kertoi surua, pahaa, onnea siitä, ettei sada, ja sanoi, että hän tuntee tämän tapauksen, että tässä hädässä papit eivät auta, ja on mentävä pellolle sytytetyn kynttilän kanssa, joka on tehty juopuneen miehen rasvasta, haudattuina ränsistyneille teille, ilman ristiä ja ilman pastoria. Tuntematon mies oli hamstraaja, ja laukussaan hänellä oli juuri sellainen kynttilä, jota hän tarvitsi. Hänellä oli ollut jo ennenkin pitkä, mutta hän oli polttanut sitä jo monessa paikassa, missä ei ollut samanlaista sadetta, ja kaikkialla niin kuin olisi satanut. Me keräsimme maailmalta munia ja 6 grivnaa rahaa, ja menimme hänen kanssaan yöllä pellolle rukoilemaan. Hän vilkutti meille ristillä sytytetyllä ihmisrasvasta tehdyllä kynttilällä ja käski meitä odottamaan aamulla kastetta ja keskipäivällä pilveä, mutta ei saa häiritä sitä, sillä se voi kääntyä toiseen suuntaan. No sitten se pilvi ei tullutkaan, ja he näkivät nämä paikalliset Orlovin aboriginaalit, niin sanotusti, näkivät pellolla juoksevan miehen, tutun miehen, joka oli vain paikallinen juoppo. Hän kaikki, ei orava näyttänyt hänestä, vaan että joku härkä juoksi hänen perässään, ja he pitivät häntä syyllisenä siihen, että pilvet eivät tulleet, niin he menivät ja puukottivat häntä ja vastaavasti tekivät kynttilän hänen rasvastaan, polttivat ladon sillä kynttilällä. Ja miten se kaikki paljastui? Leskov kirjoittaa tämän omien havaintojensa perusteella omalla tilallaan. Ja sitten kolmas mies, kuten Leskov kirjoittaa, sitten kolmas mies otti Kotstsionia jaloista kiinni, kaikki kolme veivät hänet metsään, jossa on tiheästi umpeen kasvaneita rotkoja, siellä syntyi heti erimielisyyttä, ja Kotsion huusi huokaisten, miksi te ajelette minua? Sitten kaikki rauhoittui, ja sitten miehet menivät alas purolle, ja tuon puron äärellä he alkoivat peseytyä. Ja joku tyttö sai kaiken selville, ja heidät kutsuttiin paikalle, ja he tunnustivat, että he olivat todella olleet vanhoissa puolikkaissa kynttilän kanssa, navetan puolikkaissa, eli Kotsion rasvasta tehdyllä kynttilällä. Ja luultavasti tahattomasti, ja muutenkin. Kyse ei ollut enää siitä, miten he sytyttivät tulipalon puolikkaassa ladossa, vaan siitä, mistä viittaus Kotsion rasvakynttilään oli tehty. No, se oli hänen nimensä. Jotka uskalsivat mennä alas pitkämetsän syvän rotkon pohjalle, löysivät tämän Kotsion ruumiin, ja siellä viime vuoden lehtimetsän harjan ja kuivien lehtien alla he näkivät pahasti maatuneen ruumiin, jonka koko kylä yksimielisesti tunnisti Sorni Kotsionin ruumiiksi. Kotsion rasvasta oli jo raaputettu kaikki sisäinen rasva pois. Siitä oli mitä todennäköisimmin tehty riittävä määrä kynttilöitä, joita oli poltettu eri paikoissa, ja niin edelleen. Ja tämä Leskov on tietysti kauhea russofoobikko, joka on kirjoittanut tarinan Levša. Eli hän oli russofoobikko, koska hän puhui totta. Hänellä oli erityinen russofobia, hän puhui totta, hän kirjoitti.
ja hän kuvailee erästä englantilaista naista, Gildegarde Vasiljevnaa, joka on järkyttynyt kaikesta tästä jäännöskannibalismista. Ja hänen tätinsä sanoo, että kyllä, on kyynelten laakso, mielen nälkä, sydämen nälkä ja sielun nälkä. Ja näin ollen, hyvin mielenkiintoista, suosittelen kaikkia lukemaan Leskovin Judolen. Tarkoitan, mistä siinä on kyse. Kaikki kirjailijat, jotka kirjoittivat rehellisesti venäläisistä, he ovat 1800-luvulla, jopa 1900-luvulla. Jos otatte esimerkiksi saman Leskovin, otatte esimerkiksi Platonovin, otatte kenet tahansa. Jos otatte Tsehovin, kun hän ei kirjoita aatelista, ei niin sanotusti eliitistä, vaan kansasta, huomaatte, että hän kirjoittaa alkukantaisista ihmisistä, todella alkukantaisista ihmisistä. Suosittelen erityisesti Platonovia, Andrei Platonovia. Erittäin lahjakas venäläinen kirjailija muuten. Tarkoitan, mitä me näemme. Näemme venäläisten erityispiirteet. Mitkä ovat heidän erityispiirteensä nykyään? No, petomainen julmuus. Se on jo todistettu, näemme sen Ukrainassa. Mikään satu ei voi peittää sitä. Mistä tämä petomainen julmuus tulee? No, jos ihmiset ovat alkukantaisia, itse asiassa, ei aika kauan sitten tästä eläinmaailmasta. Eli heistä tuntuu, ja venäläisistä tuntuu, että jos et ole tappanut, niin sinut tapetaan. Eli he elävät edelleen tällaisessa eläinmaailmassa, ja tämän kaiku vastaavasti vaikuttaa heidän maailmankuvaansa. Eli venäläiset todella ajattelevat, että on välttämätöntä tappaa kaikki, jotka ovat tavoitettavissa. Eli tällainen alkukantainen historia. Siksi nämä uhkaukset koko maailmalle, siksi tämä itsensä erottaminen koko maailmasta, ja niin edelleen. Eli tämä luonne, tämä eläimiin kohdistuva julmuus, on peräisin sieltä, alkukantaisesta yhteiskunnasta. No, mitä muita ominaisuuksia venäläisillä on, paitsi tämä julmuus? No, on kyky omaksua kaikki nopeasti, ottaa kaikki ulkoisesti. Eli ymmärtämättä merkitystä, mutta omaksumalla niin sanotusti ulkoisen muodon. Tämä taas on alkukantaisten ihmisten ominaisuus. Heistä tuntuu, että kun he ovat rakentaneet vanerilentokoneen palmunlehdistä, tämä kone tuottaa heille lahjoja. Tiedättekö, tämä tarina on yleensä kuuluisa saarilla, jossa aboriginaalit näkivät lentokoneen, sitten tekivät palmunlehdistä tarkan kopion sellaisesta lentokoneesta ja odottivat, että siitä, mitä siitä ripottelisi, vastaavasti hyvää. Ja venäläiset samalla tavalla esimerkiksi kutsuvat kaanejaan presidenteiksi, kaanin alaisiaan siellä, senaattoreita ja niin edelleen. Mutta he eivät varsinaisesti lainaa mitään, koska sen olemusta on vaikea ymmärtää, mutta he lainaavat muodon hyvin helposti. Ja kun he katsovat länsimaista yhteiskuntaa, he näkevät aina jonkinlaista homo-Eurooppaa, jonkinlaista homoylpeyttä, eivätkä koskaan näe sitä syvintä asiaa, joka länsimaisessa kulttuurissa on. Ei ajattelun nerokkuutta, ja niin edelleen. Eli se ei ole saavutettavissa. He näkevät vain pinnallisimmat asiat, jotka kiinnittävät heidän huomionsa. Tarkoitan, että se on niin tyypillistä primitiivisen järjestelmän ihmisille, jotka tulevat tuosta primitiivisestä järjestelmästä. He ovat todella hyvin kouriintuntuvia ulkoisista asioista, ja he jäljittelevät tai apinoivat. Venäläiset rakastavat kaikkea kiiltävää. Tarkoitan, he rakastavat sitä. No, vastaavasti, jos katsotte, heidän makunsa ei ole kovin, lievästi sanottuna, venäläisten. No, ei tietenkään kaikilla, mutta monilla. Tämä liittyy taas siihen makuun, että ihmisillä, joille kaikki kiiltävä voi olla statuksen osoitin. Tämän statuksen takia he ovat hyvin paljon perässä. Venäläiset polvistuvat johtajan edessä. Eli tällaista polvistumista. Muinaiset kirjoittivat tästä paljon, että he yksinkertaisesti löivät kuoppia otsaansa, kun he niin sanotusti kaatuivat johtajiensa edessä. Miksi?
Koska, no, vastaavasti luolassa tämä johtaja on totalitaarinen, hän hallitsee hyvin täydellisesti kaikkea, kuka katsoi ketä, ja vastaavasti rankaisee. Hänen täytyy siis pudota suoraan veitsiin. Ei ole mitään keinoja tarkastuksiin ja tasapainoihin, joita syntyy ihmisyhteiskunnassa esimerkiksi sotilasdemokratian vaiheessa. Mitään tällaista ei ole vielä tapahtunut. Venäjä ei ole vielä kypsynyt edes sotilasdemokratiaan. Se meni suoraan primitiivisestä yhteiskunnasta kommunismiin, joka sekin on primitiivinen. Ja vastaavasti johtaja palvotaan, mutta samalla heti kun johtaja heikkenee, heti kun Akela ampuu ohi, hänet poljetaan. Itse asiassa Putin, joka tuntee nämä kansansa, Venäjän kansan, ominaisuudet, pitää kiinni vallasta tällä tavoin, koska hän ymmärtää, että hänen omat kiitolliset maanmiehensä tallovat hänet maahan. Tässä on mitä muuta. Mitä muita venäläisten ominaisuuksia me tiedämme? Kyllä, itse asiassa kaikki ne, jotka, no, epäkunnioitus lakia kohtaan, se on aivan selvää. Tarkoitan, mitä lakeja voi olla luolassa? Ei yhtään. Tarkoitan, kaikki on ehdollistettua. Ei ole ulkoisia rajoituksia. Sisäisiä, jos tarkkoja ollaan. Toisin sanoen ihmistä rajoittaa yksinomaan voima. Eli jos venäläiset päästetään vapaiksi, he aiheuttavat sekasortoa ja pogromia. He eivät pysty hallitsemaan itseään sisältäpäin. Toisin sanoen heillä ei ole omatuntoa. Sellaista moraalittomuutta. Ja tämä moraalittomuus on juuri noiden äänien, noiden aikakausien tuote. Sellainen systeeminen moraalittomuus. Koska tiedemiehet sanovat usein, että primitiivisillä ihmisillä, erityisesti niillä, jotka elävät hyvin ankarissa olosuhteissa, ei ole yleistä moraalia. Toisin sanoen heillä on jokaisella oma moraalinsa. Tarkoitan venäläistä totuutta, kyllä. Heillä on moraali, joka ei koske kaikkia. No, siksikö? Koska kaikki taistelevat luun puolesta. Tässä. He taistelevat luusta. Se, joka nousee ensin, ottaa kengät. Voimme siis sanoa, että venäläisillä on tämä, no, heillä on tiettyä taitoa. Koska tässä luolassa on työnnettävä hartioita ja yritettävä varastaa ja niin edelleen. Tämä on tätä laajalle levinnyttä varastamista, tätä taipumusta varastamiseen. Mistä tämä tulee? Jälleen kerran, primitiivisestä järjestelmästä. Koska primitiivisessä järjestelmässä omaisuuden käsite on hyvin heikko. Eli joku nukahti, häneltä vietiin jotain pois, eikä hän ole enää omistaja. Eli primitiivisissä yhteiskunnissa. Ja näin ollen venäläiset eivät ymmärrä kovin hyvin, missä on jotain, mikä on heidän ja mikä ei ole heidän. Eli kaikki, mitä he saavat käsiinsä, kaikki näyttää kuuluvan heille. Jos poliisi pysäyttää heidät, sitä kutsutaan russofobiaksi. Eli jos poliisi pysäyttää nämä varkaat. Niin se on. On siis olemassa tietty älykkyys, koska tässä, vastaavasti, taistelussa luusta on välttämätöntä selviytyä. Mutta pääasia on tietysti tämä täydellinen moraalinen relativismi, jota kutsutaan. Eli itse moraalin puuttuminen. Eli niillä, joilla on mitään kaikuja moraalista, jota pidetään luonnollisena ihmiskunnalle. Venäjällä heitä pidetään hölmöinä. Kuten eräs hollantilainen taisi kirjoittaa, Venäjällä, jos joku oli rehellinen venäläisten keskuudessa, mikä oli hyvin harvinaista, sanottiin, että hän oli tyhmä eikä tiennyt, miten elää. Ja eräs tanskalainen suurlähettiläs sanoi, että venäläiset eivät valehtele, jos heillä kasvaa karvoja kämmenissään. Eli kukaan, kaikki valehtelevat. Ja niin edelleen. Miksi kerron teille tämän? En nöyryyttääkseni ketään. Koska se on Venäjän kansan kohtalo. Ei ole kovin kauan siitä, kun he tulivat ulos luolista. Ei nöyryyttääkseen, vaan ymmärtääkseen tämän kansan vaistot. Että hänestä tulee tällainen. Että kansa ei ole mennyt ohi, se on ohittanut nämä tuhannet vuodet muiden kansojen evoluutiosta. Ja onko nyt Venäjällä mahdollisuus edessä nämä tuhannet evoluutiovuodet niin sanotusti ohittaa nopeasti? Jotkut onnistuvat siinä.
Afrikassa on joitakin varsin kunnollisia maita, jotka ovat vielä lähempänä. Mutta ne ovat tällä hetkellä kunnollisia. Mutta nämä maat, ne eivät tuhonneet parhaita miehiään. Venäjällä näemme, että koko Venäjän historia on joidenkin humanististen, ei-primitiivisten ajatusten raapaisu. Se on teeskenneltyä näyttelemistä eurooppalaisuutta, sanotaanko niin? Koko Venäjän historia, alkaen mongolitatarin Ikeestä, Iivana Julmaan, bolsevikkeihin ja Putiniin. Tässä. Ja vastaavasti, miten Venäjä selviää tästä kaikesta, luulen, että se ei vain ehdi selvitä. Sillä ei ole aikaa. Sillä ei ole aikaa, sillä ei ole halua, sillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Mielestäni parasta, mitä Venäjälle voi tapahtua, on se, että se löytää itselleen, vastaavasti, keltaisen mestarin Kiinassa, ja se laajentaa heille hieman niitä ominaisuuksia, joita kiinalaisilla on nykyään. Luulen, että niin tulee todennäköisesti tapahtumaan. Eli se tulee tapahtumaan. Ensin Venäjä yrittää myydä resurssejaan Kiinalle, ja sitten Kiina vie ne, ja venäläiset elävät täysin uusien sääntöjen mukaan. He tulevat tottumaan siihen aivan kuten monet ei-kiinalaiset kansallisuudet ovat tottuneet siihen Kiinassa. He tottuvat siihen niin sanotusti pitkäaikaisen vaikutuksen kautta. Tässä. No, en muuten usko, että se on kovin pitkä tarina. Se tulee olemaan aika nopea. Se tulee luultavasti olemaan nopea, koska aikakaudet liikkuvat nyt salaman nopeasti. Se on kansanvalinta. Sellainen on kohtalo. Ja jotta tämä kaikki nopeutuisi, kehotan teitä auttamaan todellisia sankareita, auttamaan urheita ukrainalaisia sotilaita, joilla kaikilla on käsitys vertikaalisuudesta, toisin kuin esimerkiksi. On käsitys jostain korkeasta, heidän kotimaastaan. Kehotan teitä auttamaan toisen auton hankkimisessa. Valitettavasti emme ole vielä keränneet sitä varten, mutta se on jo lähellä yksikköä, joka on nyt vapauttamassa Etelä-Ukrainaa venäläisfasistisista hyökkäjistä. Voit auttaa kortilla PrivatBank 5168-74510846-1010. Vastaanottaja, tämän yksikön sotilas, ystäväni Alexander Kanevor. Joten ystävät, autetaan ja muistetaan, että historia on asia, joka opettaa meille paljon. Joka opettaa meille sekä hyvää että vastaavasti opettaa meitä välttämään pahaa. Se on historian tärkein tarkoitus ja merkitys. Siunausta teille. Kunnia Jumalalle ja kunnia Ukrainalle.